lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy tänään vierasjoukkueen Jokereiden 3-2 voittoon jatkoajalla. Paikalla Jokereiden päävalmentaja Erkka Westerlund ja IFK-päävalmentaja Kari Jalonen. Aloitetaan lehdistötilaisuus vierasjoukkueen Jokereista ja Erkka, jos vedät ottelua hieman yhteen. No IFK:lla voimakas alku, hyvä ensimmäinen erä, oltiin hiukan jäljessä siinä, mutta sitten kaksi seuraavaa erää oli meidän eri selvästi ja se on hieno merkki, kun joukkue pystyy tulemaan takaa peliin mukaan ja siitä iso kiitos joukkueelle. Kiitos. Miten Erkka, noissa kahdessa ensimmäisessä erässä lähinnä Jokerit kulutti jäähypenkkiä ja itsekin siinä hieman protestoit, olitko jäähyä vastaan? No, mun mielestä tuomarit ei pitäisi tämmöisissä peleissä ottaa ratkaisijan rooliin ja periaatteessa arpoa niitä jäähyjä. Että semmoisia jäähyjä, mitä siinä annettiin ensimmäisessä erässä, niin niitä olisi voinut antaa ihan kummalle tahansa. 5 maalista 4 ylivoimamaalia, 1 tasakentällismaali. Ne on tänä päivänä ne hetket, kun ratkaistaan peliä. Mun mielestä pitäisi tuomareiden todella hyvin lukea sitä peliä ja vielä samalla tavalla 2 tuomaria. Tuntuu semmoiselta arpomiselta, että nyt pistetään nyt toi istumaan. Silleen kuin painissakin, että jos vähän niin kuin näyttää toinen enemmän päällä, niin toinen todennäköisesti joutuu puolustamaan enemmän ja sieltä tulee niitä virheitä, mutta se logiikka ei näköjään jääkiekossa päde. Miten Erkka, tänään voittomaali on sitten voinut tosiaan jollekin muullekin pelaajille, mutta Antti Kerälä aika vahvaa tuloa SM-liigaan. Joo, Kerälä on tosi positiivinen yllätys, en oikeastaan tuntenut ennen yhtään ja ottaa isoja askeleita eteenpäin koko ajan. Kiitoksia Jokerit ja Erkka Westerlund. Sitten kotijoukko IFK ja Kari Jalonen, jos teet omaa yhteenvetosi ottelusta. No joo, kyllä kahteen ensimmäisen erään mä oon ihan tyytyväinen, että joukkue oli selvästi latautunut ja ennen kaikkea energinen ja aktiivinen ja aggressiivinen, että ne jutut, mitä me oltiin tuossa aamulla sovittu, niin ne me saatiin näkyviin ja oltiin 2-0 johdossakin. Sama voin sanoa mäkin tuosta Töykkälän jäähystä, että en mä tiedä, onko se lähelläkään jäähyä, että molemmin puolin tuli kyllä aika semmoisia erikoisia tapauksia, että niin se muutti vähän pelin kulkua Jokereiden maaliin, että kolmas erä ei siihen ole aikaan kyllä tyytyväinen, että me ei kyllä pelattu siinä sillä tasolla ja sillä intensiteetillä, eli se tavallaan katosi se meidän peli sinne jonnekin, ehkä se Jokereiden salama alku siihen se maali, että ehkä se hiukan sekoitti meidän ajatuksia ja ei oikein päästy peliin kiinni, että me ollaan jääty nyt jumiin tuohon näihin tasureihin ja näyttää olevan trendi siitä, että me ei sitä ekstra pistettä saada millään mukaan. Me ollaan jokaisessa tasuripelissä oltu 4-3 vastaan ja tainnut ratkaisut tulla, ainakin Kuopiossa tuli ratkaisu, tässä pelissä tuli ratkaisu. Pari kertaa me ollaan niistä selvitty, että onhan se jollain tavalla merkki jostain. Tietenkin siellä on muutama tuomarin virhekin ollut, mutta niin ne on sellaisia tilanteita, mitkä meidän pitää pystyä kyllä kypsemmin pelaamaan ja ennen kaikkea taistelemaan ne tilanteet loppuun asti. Että kolmas erä jää kyllä niin kuin kaivelemaan ja mietityttää, että miksi niin me ei päästy sille tasolle, mitä me oltiin ne 2 erää. Ja Kari, Juuso Riksman teki tänään paluu IFK-maalille. Mitä mieltä me ottaisitte tänään? No, kyllähän tänä iltana positiivisiakin asioita on. Kyllähän Juuson pitkä toipilasaika, että hän on marraskuussa viimeksi pelannut 1 pelin ja viime lauantaina pelasi Kiekko-Vantaalla 1 pelin, että semmoista pitempää peliputkea. Se on selvä, että meidän pitää Juuso saada iskuun ja se tulee ainoastaan pelien kautta. Että mä oon ihan tyytyväinen tuohon Juuson esitykseen. Aika kova paikka viime vuoden joukkueen vastassa ja ei kuitenkaan se pelituntuma ole varmaan häppöinen. Tietenkin myös näkee, että toi Granlundi ja Peltonen, Hamiltonen, jotka on ollut loukkaantuneita, niin koko ajan peli paranee, että sillä lailla ihan positiivisia juttuja joukkueelle. Kiitoksia IFK ja Kari Jalonen
Oliko kysymyksiä? Jos ei ollut, niin päätämme tähän. Kiitos.